Jumalan armoa ja rauhaa. Tämä on ollut vähän tällainen erilainen tilaisuus. Laitoin lehteen otsikoksi erään teeman. Nyt tulee sitten vähän karsittu ja lyhennetty versio. Viljo mainitsi täällä eräästä kirjasta. Onko sinulla kotonasi kirjoja? Oletko ahkera kirjojen lukija? Vai ovatko kirjat sinun mielestäsi merkityksettömiä paperikasoja? Meillä on kotona aika paljon kirjoja. Annukka on joskus sanonut, että meillä on Nakkilan sivukirjasto ja se pitää paikkansa. Olen vuosien ja vuosikymmenten aikana saanut kirjoja ja olen hankkinut kirjoja. Joskus Raamattuopiston syyskurssilla katselin vanhoja hengellisiä kirjoja. Ne voivat muuten olla joskus tosi hyviä. Ja ajattelin, että kumpa minulla kerran olisi näitä kirjoja. Ja nyt minulla on melkein kaikki ne kirjat. Jossain vaiheessa me ajattelimme, että meille saattaa tulla muutto. Ja silloin minä katselin kirjahyllyjäni ja totesin, että näiden siirteleminen paikasta toiseen on aika työlästä. Ehkä joku tietää tämän. Tuhansia kirjoja ja niiden lisäksi vielä kirjahyllyt. Kyselin tyttäriltämme, ottaisivatko he vastaan meidän kirjojamme. Silloin Olivia oli todennut, nyt on jotain tekeillä, kun iskä aikoo vähentää kirjojansa. No eivät ne siitä kovin paljon vähentyneet, sillä enhän minä ole hankkinut kirjoja sen tähden, että minä heittäisin niitä pois tai luovuttaisin niitä toisille. Kyllä ne ovat ihan käyttöä varten. Tänään me tarkastelemme erästä kirjaa, johon tuskin kukaan ihminen on koskaan saanut vilkaista. Kirjaa, joka ei ole täällä maan päällä ihmisten näpelöitävänä. Kirjaa, jota ei voi lainata mistään kirjastosta, ei edes yliopiston kirjastoista. Kirjaa, jota ei löydy kirjakaupoista, ei verkkokaupasta, ei edes Adlibrikseltä tai Amazonilta. Kirjaa, joka on Jumalan kirja. Kirjaa, joka on taivaassa ja jonka Jumala itse kirjoittaa. Jumala on suuri kirjailija. Ja tämä kirja, mitä me nyt tässä katselemme, on elämän kirja. Elämän kirja. Se mainitaan Raamatussa muutamia kertoja, kaikkiaan 8 tai 9 eri kertaa. On olemassa aiheita, joiden kanssa voi liikkua suhteellisen varmalla pohjalla. On jopa aiheita, joista voi julistaa suurella varmuudella. Ja sitten on aiheita, joista pitää puhua vähän pienemmällä äänellä, kun ei tiedä kaikkea, eikä Raamattu paljasta kaikkea. Elämän kirja kuuluu tähän aihepiiriin. Raamattu puhuu meille hyvin paljon elämästä. Elämä on ihmeellinen asia. Sitä on vaikea määritellä. On hyvin vaikea määritellä ajallista elämää tai iankaikkista elämää. Mitä se on? Parhaiten tässä on ehkä onnistunut aikamme suuri filosofi, Matti Nykänen. Hän sanoi kerran, elämä on life. Käännettynä se tarkoittaa, elämä on elämää. Sitä on vaikea määritellä. Elämä on elämää. Ja Raamattu laittaa tähän elämään erilaisia liitteitä. Se puhuu elämän lähteestä, elämän puusta, elämän virrasta, elämän hengestä, elämän valkeudesta, elämän leivästä, elämän kruunusta, elämän ohjeesta, elämän vedestä ja elämän kirjasta. Ja me käymme nyt läpi näitä 8 tai 9 kohtaa tiivistetysti
ja lyhennetysti. Ensimmäinen maininta niin sanotusta elämänkirjasta löytyy Mooseksen toisen kirjan luvusta 32 ja sieltä jakeesta 30 eteenpäin. Seuraavana päivänä Mooses sanoi kansalle, te olette tehneet suuren synnin. Minä nousen nyt Herran tykö, jos ehkä voisin sovittaa teidän rikoksenne. Ja Mooses palasi Herran tykö ja sanoi, voi, tämä kansa on tehnyt suuren synnin. He ovat tehneet itselleen Jumalan kullasta. Jospa nyt antaisit heidän rikoksensa anteeksi, mutta jos et, niin pyyhi minut pois kirjastasi, johon kirjoitat. Mutta Herra vastasi Moosekselle, joka on tehnyt syntiä minua vastaan, sen minä pyyhin pois kirjastani. Eletään aika varhaista vaihetta Jumalan suunnitelmissa. Mooses tiesi jostain, emme tiedä mistä, että on olemassa elämänkirja. On olemassa elämänkirja. Kirja, johon Jumala kirjoittaa ja josta hän pyyhii myös nimiä pois. Israelin kansa oli saanut tutustua suureen Jumalaan. He olivat tehneet liiton tämän Jumalan kanssa. Jumala oli luvannut huolehtia heistä, viedä heidät perille luvattuun maahan. Jumala oli luvannut antaa heille ilmestysmajan ja lain taulut, elämän ohjeet. Sitten tapahtui niin, että Mooses meni sinne vuorelle vastaanottamaan niitä tauluja, joiden kirjoitus oli Jumalan sormella kirjoitettu. Huomaatte, että Jumala kirjoittaa. Ja Mooses viipyi siellä vähän pitempään. Ja sitten leirissä alkoi tapahtua ikäviä asioita. Se on muuten kummallista, että jos me ihmiset emme heti saa Jumalalta sitä, mitä me haluamme. Jotkut ovat jo valmiit luopumaan koko uskosta. Kansalle tapahtui vähän tällä tavalla. Mooses viipyy ja kansa pyytää Aaronia, tee meille jumalakullasta, siis siitä kullasta, joka oli tuotu Egyptin maalta. Siitä kullasta rakennettiin ikään kuin apinoiden, onko sopiva sana, apinoiden kultainen sonni, joka muistutti niitä egyptiläisiä lehmäjumalattaria, hathoreita, joita siellä maassa oli. Ja tämän ympärillä sitten iloittiin, tämän ympärillä sitten tanssittiin ja sille jopa uhrattiin uhreja ja sanottiin, että tämä on sinun Jumalasi Israel, tämä vei sinut pois Egyptistä. Ajatelkaa, mikä isku Jumalan kasvoille. Jumalalta riistettiin kunnia ja annettiin se jollekin kultaiselle sonnille. Hetken päästä Mooses tulee leiriin. Kyllä tanssit loppuivat. Kyllä ilonpito loppui. Oltiin vastakkain kivenkovien todellisuuksien kanssa. Ja Mooses on niin hätääntynyt kansan rikkomuksesta, että hän sanoo, he ovat tehneet suuren synnin. Minä olen joskus kuullut tarinointia siitä, että ei ole suuria syntejä, ei ole pieniä syntejä, on vain syntejä. En tiedä, kuka tällaisenkin aforismin on keksinyt. On olemassa pieniä syntejä, on olemassa suuria syntejä. Kaikki synnit kadottavat, mutta Jumala lajittelee syntejä. Tekojensa mukaan jokainen tuomitaan. Toinen saa vähemmän lyöntejä, toinen enemmän sen mukaan, mitä on tehnyt. Kyllä Jumala mittaa syntejä. Kansa oli tehnyt suuren synnin. Se oli vaihtanut Jumalansa kultaiseen vasikkaan. Ja nyt Mooses on niin täynnä tuskaa, että hän sanoo, pyyhi minut pois kirjastasi, johon kirjoitat, että kansa pelastuisi. Siis liikkui samalla asenteella kuin Paavali tuhansia vuosia myöhemmin, olisinpa kirottu pois Kristuksesta veljieni hyväksi. Mikä rakkaus ihmisiin. Mutta Jumala sanoo, joka on tehnyt syntiä minua vastaan, sen minä pyyhin kirjoistani. Jumala ei sano, että hei, minulla mitään kirjaa ole. Mistä sinä tuollaista olet saanut päähäsi? Ei, vaan Jumala sanoi, minä pyyhin sen pois, joka tekee syntiä minua vastaan. Me huomaamme tästä tekstistä, että on muutama riidaton asia. On elämänkirja. Jumala kirjoittaa siihen kirjaan nimiä ja Jumala pyyhii nimiä pois. Hänellä on valta tehdä, mitä hän tahtoo. Hän on se suuri kirjanpitäjä.
Me emme tiedä, miten tässä loppujen lopuksi kävi. Me emme tiedä, keitä pyyhittiin pois sieltä kirjoista, mutta Jumala sanoi, että joka tekee syntiä minua vastaan. Synti on se, joka lopulta saa Jumalan pyyhkimään meidän nimemme pois elämänkirjasta. Ja uskoisin, että se synti, joka tähän tilanteeseen johtaa, on se suurin synti, eli luopuminen, lopullinen luopuminen elävästä Jumalasta, hänen vaihtamisensa epäjumalaan. Israelin kansalle kävi tässä tilanteessa tällä tavalla, mutta Jumala oli kuitenkin armollinen, hän ei hylännyt kansansa, hän vei sitä eteenpäin, mutta varmasti oli niitä ihmisiä, joiden nimet tuossa tilanteessa pyyhittiin elämänkirjasta pois. Muistattehan, että eivät kaikki ne, jotka olivat Israel, olleet kuitenkaan Israel. Ei oikea ympärileikattu ollut se, joka oli vain lihassa ympärileikattu, vaan se, joka oli sydämeltään ympärileikattu. Tulemme seuraavaan kohtaan. Psalmi 69 ja jae 29. Pyyhittäköön heidät pois elämän kirjasta, älköönkä heitä kirjoitettako vanhurskasten lukuun. Tämä psalmi on kärsivän vanhurskaan rukous. Tässä puhuu Jeesus Kristus. Hän puhuu tässä eräästä opetuslapsestaan, joka nimi oli Juudas. Mies, joka kavalsi hänet, ja josta hän sanoo, joutukoon heidän leiripaikkansa autioksi, älköön heidän majoissansa asukasta olko. Ja tätä hän siterataan siellä apostolien tekojen ensimmäisessä luvussa, kun puhutaan Juudaksesta, joka meni omaan paikkaansa. Meni omaan paikkaansa. Mies, joka kulki Jeesuksen kanssa, mutta jonka sydämen laatu ei koskaan ollut oikea, joka oli alusta saakka varas ja petturi. Ja minä luulen, että nämä sanat, jotka luin, kohdistettiin ennen kaikkea Juudakselle, vaikka tässä puhutaan monikossa. Pyyhittäköön heidät pois elämänkirjasta. Eli Juudas ja kaikki hänen kaltaisensa kokevat tuon kohtalon, heidät pyyhitään pois, koska he ovat menneet liian pitkälle. Jossain tulee se raja, kun se nimi otetaan pois. Ja siirrymme Uuden testamentin puolelle. Sieltäkin me löydämme elämänkirjan. Luukkaan evankeliumin 10. luvussa ja jakeissa 19 ja 20. Katso, minä olen antanut teille vallan tallata käärmeitä ja skorpioneja ja kaikkia vihollisen voimaa, eikä mikään ole teitä vahingoittava. Älkää kuitenkaan siitä iloitko, että henget ovat teille alamaiset, vaan iloitkaa siitä, että teidän nimenne ovat kirjoitettuina taivaassa. Nyt tultiin Uuden testamentin puolelle. Jeesus lähettää 70 opetuslastaan evankelioimismatkalle. Heillä on valta julistaa evankeliumia, valta parantaa sairaita ja valta ajaa pahoja henkiä ulos. Ja te voitte kuvitella, te voitte asettaa itsenne hetkeksi heidän asemaansa, mikä riemu on onnistuneen evankeliumismatkan jälkeen. On saatu saarnata evankeliumia, on saatu nähdä sairaiden parantuvan, on saatu kokea, miten riivaajat ovat alamaisia, henkivallat ovat alamaisia. Ja sitten he tulevat riemuiten Jeesuksen luokse, iloiten sanoen, Herra, riivaajatkin ovat meille alamaiset sinun nimesi tähden. Jeesus toteaa, että minä kyllä olen antanut teille vallan. Olen antanut vallan ajaa pahoja henkiä ulos, mutta älkää te siitä iloitko. Älkää iloitko siitä, vaan riemuitkaa siitä, että nimenne on kirjoitettuna taivaissa. Osaatko sinä tänä päivänä iloita siitä, että sinun nimesi on kirjoitettuna elämän kirjaan? Minä voin sanoa, sen pitäisi olla sinun elämäsi suuri ilonaihe, minkä armon sinä oletkaan saanut osaksesi, että sinut,
Itsessäsi syntisen ja kurjan on Jumala pelastanut ja kirjoittanut nimesi taivaan kirjoihin. Laulussa 224 lauletaan, nimet autuaitteen ovat kirjoissa sun. Sanoi Jeesus, oi onko nimi siellä myös mun? Mikä onni, mikä autuus, että meidän nimemme on kirjoitettuna taivaissa. Voi olla, että sinä et löydä nimeäsi monistakaan tämän maailman maininnoista, mutta jos se on kirjoitettu taivaissa, mikä onkaan sen suurempi riemun aihe? Paavalikin puhuu elämän kirjasta. Filippiläiskirjeen 4. luku. Ja 3. jae. Myös sinua, sinä minun oikea synsukukseni, minä pyydän, olen näille vaimoille avullinen, sillä he ovat taistelleet minun kanssani evankeliumin hyväksi yhdessä sekä Klemensin että muiden työtoverieni kanssa, joiden nimet ovat elämänkirjassa. Paavali puhuu tässä joistakin henkilöistä, joilla oli hiukan vaikeuksia keskenään. Jakeessa 2 hän kehoittaa näitä kyseisiä uskovia olemaan yksimielisiä Herrassa. Vähän noloa, eikö totta? Saada nyt nimensä Raamattuun tällaisessa asiayhteydessä. Että oli vähän riitoja. No sinne ne jäivät ikiajoiksi muistutuksena, kuinka heikkoja me ihmiset olemme. Ja Paavali jatkaa tässä, että olen näille vaimoille avullinen, minun oikea käteeni, minun apumieheni, koska nämä vaimot ovat kuitenkin taistelleet kanssani evankeliumin hyväksi. He ovat työtovereita, niin miten mahtava asia, että on työtovereita. Te olette kaikki seurakunnan jäsenet, kaikki uskovat, te olette työtovereita. Työ on yhteinen. Ja nimet ovat elämän kirjassa. Mutta ei se työtoveruus pidä niitä nimiä siellä elämänkirjassa. Ei se, että minä julistan evankeliumin sanomaa, varmista sitä, että minun nimeni on siellä, ellei minä valvo itse itseäni. En voi hyppiä, en voi tanssia väärien jumalien edessä. Eikä elämänkirjan nimiluettelo ole aina sama kuin seurakunnan jäsenluettelo. Siirrymme ilmestyskirjaan ja sieltä löytyvät useimmat maininnat elämänkirjasta. Täällä jo kuulimme ilmestyskirjasta joitakin jakeita ja nyt me jatkamme tällä linjalla. 3. luku ja 5. jae. Joka voittaa, se näin puetaan valkeihin vaatteisiin, enkä minä pyyhi pois hänen nimensä elämänkirjasta. Ja minä olen tunnustava hänen nimensä isäni edessä ja hänen enkeliensä edessä. Joka voittaa. Nyt puhutaan Sardeen seurakunnalle. Joskus jotkut heittävät tämän Sardeen seurakunnan jonnekin kirkkohistoriaan. He ajattelevat, että no se on joku keskiajan pimeä seurakunta, mutta eihän tässä nyt siitä puhuta. Se voi olla sitäkin, mutta kyllä tässä nyt puhutaan ihan Sardeessa olleelle paikalliselle seurakunnalle. Siellä oli monenlaisia jäseniä. Siellä oli niitä, jotka olivat kuolleita. Niitä, jotka olivat kuolemaisillaan ja niitä, jotka jo elivät. Elämänkirja ei ole kuolleita varten. Siellä ei ole kuolleiden nimiä. Siellä on elävien nimiä. Eli uskovakin voi tulla tilanteeseen, jossa hän seurakunnankin jäsenenä menettää niin täysin hengellisen elämänsä, ettei hänellä ole mitään elämää enää itsessään. Kuin kuiva oksa, joka pudotetaan pois. Ja ollaanko silloin tilanteessa, jolloin se nimi pyyhitään sieltä elämänkirjasta? Ei se tarkoita, etteikö sitä voitaisi vielä uudelleen sinne kirjoittaa, mutta ollaanko siinä tilanteessa, jolloin nimi on lähtemässä sieltä? Jeesuksen sanat viittaavat tähän suuntaan. Hän kehottaa
vahvistamaan jäljelle jääneitä. Ja hän sanoi, että joka voittaa, se puetaan valkeihin vaatteisiin. Hänen nimeänsä en pyyhi pois elämänkirjasta ja minä tunnustan hänen nimensä. He eivät ole kieltäneet minua, en minäkään kiellä heitä. He ovat tunnustaneet minut, minäkin tunnustan heidät. Ja heidän nimensä pysyy elämänkirjassa. Minä olen aivan varma siitä, että Jumala haluaa jokaisen omansa nimen pysyvän elämänkirjassa, mutta joskus vain kerta kaikkiaan tullaan tilanteeseen, että hän vanhurskas Jumala joutuu sen nimen ottamaan pois. Se on kauhea tilanne. Se on kauhea tilanne. Ja Sardeessa oli ihmisiä, jotka olivat tulleet tähän tilanteeseen. Ilmestyskirjan 13. luku, jae 8. Ja kaikki maan päällä asuvaiset kumartavat sitä, jokainen, jonka nimi ei ole kirjoitettu teurastetun karitsan elämänkirjaan hamasta maailman perustamisesta. Raamattu sanoo, että aikojen lopulla suuri peto nousee merestä. Onko se kirjaimellinen meri vai onko se kansojen meri, sitä me emme tiedä. Mutta peto nousee ja se tulee kokonaan näkyviin. Minusta tuntuu, että nyt me näemme jo sen nostavan päätään. Se nostaa päätään jo, mutta me emme vielä näe sen hahmoa. Se nousee merestä ja Raamattu sanoo, että lohikäärme antaa sille suuren vallan. Ihmiset kumartavat petoa. Se puhuu pilkkapuheita Jumalaa vastaan. Se käy sotaa pyhiä vastaan. Tulee aika, jolloin ihmiset merkitään pedon merkillä, pedon omaisuudeksi. Ja Raamattu sanoo meille, että kaikki maan päällä asuvaiset kumartavat sitä. Siis tulee tällainen joukko hypnoosi, joukko psykoosi. Kaikki kumartavat tätä ikiaikojen petoa. Paitsi ne, joiden nimet on hamasta maailman perustamisesta kirjoitettu teurastetun karitsan elämänkirjaan. Nyt tulee vähän lisää vivahdetta siihen nimeen. Elämänkirja tulee teurastetun karitsan elämänkirja. Siinä päällä on tällainen teksti. Ja siellä ovat hänen omiensa nimet. Jos se on mielenkiintoinen kysymys, milloin ihmisen nimi pyyhitään pois elämänkirjasta? Toinen mielenkiintoinen kysymys on se, milloin se kirjoitetaan sinne. Ja jälleen me liikumme tällaisella ritisevällä jäällä. Meillä ei ole selviä vastauksia. Joku voi tietysti kysyä minulta, no mitä sitten puhut tällaisesta asiasta, jos ei sinulla kerran ole selviä vastauksia. Minä puhun, koska Raamattukin puhuu. Ja meidän täytyy miettiä näitä asioita. Milloin ihmisen nimi kirjoitetaan elämänkirjaan? Suuret kirkot sanovat usein, että nimi kirjoitetaan silloin, kun ihminen kastetaan ja hänelle annetaan se nimi. Samalla hetkellä, kun se kirjoitetaan kirkon kirjoihin, se kirjoitetaan taivaan kirjoihin. Ja on niitäkin kirkkokuntia, jotka antavat ymmärtää, että se nimi ei koskaan häviä sieltä kirjoista, kun se kerran on sinne kirjoitettu, elipä ihminen sitten millä tavalla tahansa. Kumpa tämä olisikin totta? Kumpa se olisi näin yksinkertaista, että kun kerran kasteessa nimi laitetaan kirkon kirjoihin, se laitetaan myös taivaan kirjoihin ja se on siellä ikuisesti. Kumpa se olisi totta, mutta kun Raamattu ei anna mitään tukea tällaisille ajatuksille. Se on saatu sieltä vanhatestamentillisesta ympärileikkauksesta, joka suoritettiin poikalapsille 8 päivän ikäisinä, jolloin heille annettiin sen nimi ja heidät liitettiin osaksi vanhan liiton kansaa. Herätyskristityt ajattelevat, että nimi kirjoitetaan elämänkirjaan uskoon tulossa ja se pyyhitään pois, jos ihminen täydellisesti luopuu Jumalasta. On olemassa myös niitä, jotka ajattelevat, että kaikkien nimet alkujaan on kirjoitettu elämänkirjaan. Ajatelkaa pieniä lapsia, viattomia pieniä lapsia.
että heidän nimensä on kirjoitettu sinne elämän kirjaan. Mutta sitten kun he tulevat tietoiseen ikään ja alkavat ymmärtää, mikä on oikein ja mikä väärin, ja he valitsevat väärin, heidän nimensä jossain kohtaa pyyhitään pois. Mutta se voidaan kirjoittaa uudelleen, jos he ottavat Jeesuksen elämäänsä. On myös niitä, jotka ajattelevat, että kun ihmisen nimi on kirjoitettu elämän kirjaan ja hän tekee jonkun synnin, hänen nimensä sen jälkeen pyyhitään pois. Hän tekee parannuksen, nimi kirjoitetaan taas. Hän lankeaa taas syntiin, tämä on realismia, taas nimi pyyhitään pois. Ja kun hän tekee parannusta, taas se kirjoitetaan. Jotkut ajattelevat tälläkin tavalla. Ja sitten on vielä sellainen joukko, jotka ovat sitä mieltä, että vain heidän herätysliikkeensä jäsenten nimet ovat elämänkirjoissa. Minä nyt kerron näistä porukoista sen enempää, mutta tällaisiakin löytyy. Vain heikäläiset ovat elämänkirjoissa. Raamattu sanoo kuitenkin lukemassamme tekstissä, että nimet ovat siellä Hamasta maailman perustamisesta. Se tarkoittaa sitä, että kaikki tietävä, kaikki näkevä Jumala on nähnyt meidät jo maailman perustamisessa. Hän tietää, ketkä pelastuvat. No se ei tarkoita sitä, että etkö sinä kuulijani, jos tätä lähetystä joskus seuraat, voisi pelastua. Ei se sitä tarkoita. Hän tietää senkin, jos sinä tulet hänen poikansa tykö ja saat nimesi elämänkirjoihin. Hän tietää vain kaiken. Ja ihan sieltä maailman perustamisesta asti on kaikki valtias Jumala nähnyt, keiden nimet sinne kirjoitetaan. Meillä on tänä päivänä hyvin voimakas henkilötietolaki. Me emme voi kertoa, jos joku kysyy, että kuuluuko tällainen henkilö teidän yhdistykseen. Me emme voi kertoa sitä, ellei henkilö anna itse lupaa. Ne ovat salaisia tietoja. Ja niin ovat myöskin elämänkirjassa olevat nimet salaisia. Jumala yksin tietää, keiden nimet siellä on. Jumala yksin tietää, koska hän on ne kirjoittanut omalla kädellään sinne. Joku on joskus esittänyt sellaistakin ajatusta, että kun ihminen on uskossa, hänen nimensä loistaa ikään kuin neonvalon tavoin kirkkaana elämänkirjassa. Kun hän kylmenee, se nimikin himmenee, ja jos hän luopuu, se sammuu kokonaan. Mutta jos hän tulee jälleen Jeesuksen tykö, se nimi kirkastuu. Kukapa meistä voisi tietää, miten tämä asia oikeasti on, mutta sen me tiedämme, että on elämänkirja. Jumala kirjoittaa sinne pelastettujen nimet ja Jumala pyyhii sieltä pois joidenkin nimet. Ja ilmestyskirjana 17 lukuja ja 8. Peto, jonka sinä näit, on ollut, eikä sitä enää ole, mutta se on nouseva syvyydestä ja menevä kadotukseen. Ja ne maan päällä asuvaiset, joiden nimet eivät ole kirjoitetut elämänkirjaan Hamasta maailman perustamisesta, ihmettelevät, kun he näkevät pedon, että se on ollut ja sitä ei enää ole, mutta se on tuleva. Me kuljemme kohti petoyhteiskuntaa, me kuljemme kohti pedon valtaa. Se tulee, koska se on kirjoitettu pyhissä kirjoituksissa. Ja se peto, se nousee syvyydestä, se tulee merestä. Ja Raamattu sanoo lohdulliset sanat meille uskoville. Vaikka se mellastaa täällä hetken aikaa, vaikka se saa haltuunsa tätä maaplaneettaa, se on menevä kadotukseen. Se on menevä kadotukseen. Ja täällä on valtava määrä ihmisiä, jotka eivät tajua, mikä se peto on. He kumartavat sitä, mutta ilmeisesti tämän tekstin perusteella täällä maan päällä on ihmisiä, jotka eivät kumarra petoa, koska heidän nimensä on elämänkirjassa. He eivät voi kumartaa, koska he ovat kumartaneet suurempaa Herraa. He eivät ole niin kuin Israelin kansa, joka tanssi kultaisen vasikan ympärillä. He ovat tiensä valinneet, vaikka se maksaisi heille heidän henkensä. Jos nimi on siellä elämänkirjassa, ei kumarra petoa. Ja sitten tulee viimeinen ja kaikkein vakavin teksti. Ilmestyskirjan luvusta 20, jakeet 12 ja 15.
Ja minä näin kuolleet, suuret ja pienet, seisomassa valtaistuimen edessä, ja kirjat avattiin, ja avattiin toinen kirja, joka on elämän kirja, ja kuolleet tuomittiin sen perusteella, mitä kirjoihin oli kirjoitettu tekojensa mukaan, ja joka ei ollut elämän kirjaan kirjoitettu, se heitettiin tuliseen järveen. Tähän päättyy jumalallinen kirjanpito. Elämän kirjaa ei tämän jälkeen enää tarvita. Pelastetut ovat perillä, he ovat turvassa. Ei mikään voi riistää heitä isän kädestä. Minä en henkilökohtaisesti usko, tämä on minun teologinen näkemykseni, että me Jumalan lapset seisoisimme suuren valkean valtaistuimen edessä. Meille ei ole nimittäin mitään kadotustuomiota, kun me olemme Kristuksessa. Minä ajattelen, että me menemme Kristuksen tuomioistuimen eteen. Mutta siellä seisoo määrätön määrä ihmisiä. Ihmisiä, jotka ovat eläneet erossa Jumalasta. Ihmisiä, jotka ovat tehneet pahuutta mielin määrin. Ihmisiä, jotka ovat kumartaneet ikiaikojen petoa, kun se ilmestyi maan päälle. Siellä on kuolleet suuret ja pienet ja ne seisovat valtaistuimen edessä ja siellä avataan kirjat. Minä en tiedä, tarvitseeko Jumala kirjoja, mutta tämä tuodaan meidän ihmisten kielelle, että me käsittäisimme, hänellä on kirjat, hänellä on kirjanpito. Ja ne kirjat avataan. Ajatelkaa, että se kirja, joka on ollut suljettu kirja, halki vuosituhansien, avataan kerran. Se avataan kaikkien ihmisten nähden. Ja sieltä luetaan ihmisten teot, sieltä luetaan ihmisten edesottamukset, siellä katsotaan, onko nimi elämänkirjassa ja voi niitä, joiden nimet eivät sieltä löydy. Raamattu sanoo, että jonka nimi ei ollut elämänkirjassa, se heitettiin tuliseen järveen. Viimeisen tuomioistuimen edessä eivät enää tepsi meidän oikeusistuimistamme tutut temput. Siellä ei enää auta se, että syytetty peittää naamataulunsa hupparillaan. Siellä ei auta se, että syytetty kiistää kaikki häneen kohdistuneet syytteet. Siellä ei auta se, ettei syytetty saavu istuntoon tai käyttää tuomioistuimesta halveksivaa kieltä. Siellä ei auta edes se, että puolustusasianajaja koettaa vääntää mustan valkoiseksi, koska suuri tuomari tietää kaikesta kaiken. Siellä ovat kerran kaikki ne, joiden nimet eivät ole elämänkirjassa. Sieltä ei kukaan jää pois. Siellä ei ole puolustusasianajajia. Siellä jokainen suu tukitaan. Ja jokainen polvi notkistuu. Siellä ollaan yksin, täysin yksin, vaikka ympärillä olisi miljardeja ihmisiä. Sinulla voi olla kirjastossasi monia kirjoja. On hyvä, jos harrastat kirjallisuutta. On hyvä, että luet Raamattua, se on se tärkein kirja. Taivaassa on oma kirjanpitonsa. Taivaassa on ihmeellinen kirja, elämän kirja. Mikä onni, mikä autuus, että on saanut Jeesuksessa ilman mitään omia ansioita tai tekoja nimensä sinne. Vain siksi, että minä olen ymmärtänyt vastaanottaa Jeesuksessa pelastuksen sielulleni ja että olen lähtenyt seuraamaan häntä ja että seuraan häntä loppuun saakka. Käsitämmekö me, kuinka kallisarvoista on se, että nimemme on kirjoitettu elämänkirjaan? Käsitämmekö sen, kuinka kallisarvoista on se, ettei sitä koskaan pyyhittäisi pois sieltä? Rukoilemme. Tässä saamme varmaan toisiamme muistaa ja rukoilla toinen toistemme puolesta. Me kaikki tarvitsemme tukea, me kaikki tarvitsemme voimaa, että me jaksamme taivaan tiellä, sillä tie on kaita,
Ja portti on ahdas, mutta se vie elämään. Onko joku, jota voimme tässä muistaa? Herra näkee meidän kätemme, tuntee tarpeemme, siellä on. Ja jos joku haluaa suullisesti ilmaista, niin sekin on mahdollista tässä yhteydessä. Amen. Taivaallinen Isä, me kiitämme sinua siitä, että olemme tähän hetkeen saaneet tänään tulla tällä joukolla. Herra, sinä tunnet meidät, sinä tiedät meidät, sinä rakastat meitä, sinä olet meille armollinen. Sinä katsot meitä hyväksyvin silmin Jeesuksen kautta. Me kiitämme siitä, että saamme olla sinun lapsiasi. Saamme tunnustaa sinut Herraksemme täällä maan päällä ja sinäkin tunnustat meidät Isän edessä. Kiitos siitä, että olet meidät pelastanut. Anna meidän iloita tässä hetkessä siitä. Anna meidän riemuita siitä, että nimemme on elämänkirjoissa. Ja jos on joku, joka tätäkin kuuntelee ja katselee joskus, niin anna hänellekin se varmuus, että hänen nimensä on siellä. Että hän uskon kautta saa vastaanottaa syntien anteeksi antamuksen. Ja lähteä sinua seuraamaan. Herra, kiitos, että siunaat rukousaiheet. Kiitos, että siunaat ne tarpeet, mitä itse kullakin on. Herra, anna sinä kätesi, voimallisen kätesi, ojentua niihin tarpeisiin, että ne muuttuvat kiitosaiheiksi, Herra. Kiitos, että sinä siunaat jokaista, joka sinua tänään tarvitsee. Siunaa, auta, vahvista, vie perille. Siunaa, Herra, tulevat päivämme. Me kiitämme siitä, että on näitä rukoussoluja ja on näitä ryhmiä, on työmuotoja, erilaisia työmuotoja. Siunaa lapsityötä, siunaa varhaisnuorisotyötä, siunaa kuppilatyötä, siunaa kaikkia työmuotoja tässä seurakunnassa. Auta, että ne jokainen voisivat ilmentää sinun kirkkauttasi täällä. Kiitos Herra, että me saamme pelastettuina, armahdettuina, hyvillä mielin lähteä arkipäivään nimessäsi. Aamen.